Moikka, mulla on nyt Antti Merilehto tässä jutulla. Antti, mä haluan kysyä sulta pari kysymystä. Mikä tekoälyyn liittyvä muutos on juuri nyt kaikkein kiireellisin ymmärtää näissä suomalaisyrityksissä? Yrityksen ei tarvitse ymmärtää mitään, koska yritys koostuu ihmisistä. Ihmisen on tosi hyvä ymmärtää, että muutos on nopea. Tänään on loistava päivä ruveta toimimaan. Ei ole mitään uutiskirjettä, joka pitää sut ajan tasalla. Ei tule aamua, jolloin sä heräät, nyt mä osaan käyttää tekoälyä. Vaan se tulee käyttämällä ja tekoälyn osaaminen on sahalaitainen rintama. Siis mitä mä tarkoitan tällä on se, että sulla on, tähän ei kyllä ChatGPT pysty. Pystyy, joka kerta tulee hyvä tulos. Sitten sä oot silleen, no tän hoitaa tekoäly. Ei onnistu millään. Eli vain kokeilemalla tiedät, missä mennään tänään. Ja rakas ystävä, se on sun vastuulla. Mitä jos tekoäly ei ole sulle tuttu, mutta sun pitäisi antaa yksi vinkki tekoälyn hyödyntämiseen johtamisessa? Minkä vinkin sä antaisit? Jos tekoäly ei ole vielä tuttu johtajalle, niin mun vinkki on tänään. Putsaa kalenteri ja avaa chatgpt.com. Perusta vaikka ilmainen tili alkuun, heti sen jälkeen maksa siitä, koska ammattilainen käyttää ammattilaisen työvälineitä. Rupea käyttämään. Ota joku asia, mitä luulet, että tässä tekoäly ei voi auttaa. Ja kysy, juttele, kommentoi, pyydä vinkkiä, pyydä sparrausta ja katso mitä tapahtuu. Eli rohkeasti kimppuun. Mun mielestä aika hyvä vinkki, joka kannattaa todellakin ottaa haltuun. Kas kyllä. Kiitos Antti. Kiitos paljon.